Ensinnäkin, mä en oo mikään huora. Tää tarina on ihan täyttä totta, vaikka tytön nimi onkin muutettu. Mä halusin kertoa teille mun tarinan, koska se tuntuu niin erilaiselta näihin kaikkiin muihin verrattuna. Kyllä, mä muistan ensimmäisen kerran, kun mulla oli seksiä. Se tapahtui, kun mä olin 1. Mun eka kerta. Se saattaa ehkä loukata jotakuta. Mä olin tuntenut sen vuosikausia. Me käytiin samalla kuntosalilla. Mä aina kattelin, kun se teki niitä sarjoja. Se veti krusifiksiin sivulle nostoa ihan käsittämättömillä painoilla. Mä riisuin siltä namuselta painan ja rintsikan. Siinä samalla, kun se jutteli soittajien kanssa suorassa lähetyksessä. Ei se voinut tehdä siinä mitään. Onhan mun pakko kertoa tästä jollekin, kun en mä voi mennä ja kertoa tästä mun parhaalle ystävälle. Dennis kysyi multa, että onks mä neitsyt. Halusin olla cool ja sanoin, että en. Se oli siinä ihan kuin tarjottimella. Mä oon tyytyväinen, että mä tein sen. Mä en nyt odottanutkaan, että seksi olisi jotenkin ihmeellistä. Hei. Jos te luokittelette nämä tarinat jotenkin, niin mun tarina, se voi heittää suoraan lokeroon ankeeta säätämistä.